Taloussanomat aktiivimalli ei tuonut ryntäystä henkilöstövuokraukseen. Nyt toistetaan, mitä aktiivimalli käytännössä tarkoittaa. Julkaistu 28.3.14.05 Henkilöstöpalveluyritysten liitto selvitti kyselyllä, miten aktiivimalli näkyi jäsenyrityksissä. Suurin osa kyselyyn vastanneista henkilöstövuokraukseen keskittyneistä yrityksistä piti työnhakijoiden aktivoimista hyvänä asiana, vaikka aktiivimalli ei tuonutkaan alan yrityksiin hakijaryntäystä. Henkilöstöpalveluyritysten liitto kertoo tiedotteessaan, että noin puolet vastanneista arvioivat työnhakijoiden määrän kasvaneen alkuvuodesta. Toisen puolikkaan mielestä määrä on pysynyt ennallaan. Ne yritykset, joiden mielestä hakijamäärä oli noussut, eivät kuitenkaan uskoneet hakijamäärän kasvun johtuneen aktiivimallista. 60% näistä yrityksistä arvioi aktiivimallin vaikutuksen olleen korkeintaan 5%. Hyvänä asiana pidettiin sitä, että monilla aloilla niin sanottujen alan ulkopuolisten työnhakijoiden määrä lisääntyi. Muutama vastaaja kuitenkin kertoi kyselyssä, että hakijoiden joukossa on myös enemmän henkilöitä, jotka kertovat hakevansa paikkaa, koska on pakko. Mainosteksti jatkuu alla. Mainos päättyy. Työnhakijat, jotka eivät ole suoraan työmarkkinoiden käytettävissä, tarvitsevat työllistyäkseen enemmän henkilökohtaista tukea. Tuki voi olla joko koulutusta tai valmennusta tai jopa sote-palveluita. Henkilöstöpalveluyritysten liiton toimitusjohtaja Meru Tuliarahtöps lievästi pettynyt hymiö. www.is.fi/haku/hauula-kueru-yhtä-kuin-Meru-Tuliara sanoo tiedotteessa. Taloussanomat mainos. Eurocard. Onko yrityksesi kulujen hallinnassa tehostettavaa? Eurocardin teettämän tutkimuksen mukaan automatisointi voi säästää jopa 70% ihmisten työaikaa. Luitko jo nämä? ISN etusivulle.